Tätä perätäkoutu Matti Pakkolainen paritte. Ensimmäinen ohjelma, että on mielen päällä, jotta puhutaan luonnotta. Kuusaan radio mielen päällä. Tämä on Kuusaan radio ja mielen päällä. Ja tänään on luonto aamu. Mitäs havaintoja teillä on luonnosta? On vähän ottanut lunta aamulla, tai yöllä luonto vähän tytkyinen ja aurinko on paittanut ja vähän alkaa olla tarvetuntua luonnottaa. Ja onhan sen tarvinnut tuntua, vähän on liukasta vähän tuolla tiellä. Oletteko nähnyt minkälaista elämää luonnossa? Välillä mä joskus olen nähnyt lintuja, värivaliksia ja harakoita. Itse olen kuullut, että linnut laulaa jotakin syyslaulua. Minkälaista syyslaulua? En osaa tarkasti määritellä. Laulakohan eri linnut eri syyslauluja? Varmaankin laulaa eri syyslauluja ja luulen, että kaikilla linnuilla ei syyslaulua olekaan. Hei Oli, mitä lintua olet nähnyt? Minä olen nähnyt talitiaisia. Taisi näkyä joutsenkin Kymijoessa. Variksia ja harakoita on näkynyt. Oletteko tehtailut linnun pönttöjä? En ole hirveän nähnyt, mutta ehkä linnulla varmaan on jossakin puissa linnun pönttöjä. No, minä olen joskus yrittänyt tehdä linnun pönttöjä kauan sitten. Oliko se nyt työ- vai päivätoiminnassa tuolla Sospalla? Tarvitsin ohjausta, en osannut itse tehdä ja mun isä on kyllä tehnyt ja on häntäkin välillä yrittänyt auttaa. No se tästä en nyt osaa muuta sanoa. Oletteko tehnyt minkä tyyppisiä pönttöjä? Oletteko niin kuin laittanut eri kokoisille ja eri mallisia? Ollaan laitettu eri kokoisia ja eri mallisia. Tuleeko mieleen mitään erityisiä pönttöjä, mitkä pitää huomioida jollekin tietylle linnulle? Puukiipijälle tehdään sellainen, että on pöntön sivussa puuta vasten se menoreikä, ei ole sellaista koloa kuin talitiaisen pöntössä. Niin onko se siitä syystä, että puukiipijä ei lennä sieltä suoraan, vaan hän kiipii sieltä rungon kautta sinne sivusta? Minä olen melko varma, että se on niin. Tuleeko mieleen muita, että jotain tietyn kokoisia pönttöjä? Pöllöille tehdään oikein iso reikä, mutta niitä minun isä ei ole tehnytkään. Onko mitä eläimiä en nähnyt luonnossa? En ole nyt nähnyt. No en hirveästi ole nähnyt, mutta joskus olen nähnyt vaan koivussa tuon kissan liikkumassa ainakin. No kyllä niitä oravia ainakin liikkuu luonnossa. Jäniksen on tainnut nähdä vilaukselta. Jäniksen ja oravia on itsekin nähnyt. Mikäs on erikoisin eläin, jonka luonnossa olette nähnyt? No en ole nähnyt, mutta kyllä mä oon kattonut sellaisen elokuvan poikana ilveksestä. Siinä mä oon nähnyt ilveksen ainakin. No joskus sen tänä vuonna tai useammankin kerran on nähnyt hirven luonnossa. En mä tiedä, onko se mun erikoisin. Se tuli nyt mieleen. Ainakin se on komea eläin vai mitä? Kyllä se sitä on. Mitäs Matti on nähnyt? Olen nähnyt joku ketun ja mä oon nähnyt eläintarhat. Mä oon nähnyt eläimiä. Kittoimia on nähnyt. Meillä on liikkuu aika paljon nyt kettureppalaisenkin. Mitä eläimiä sinä näet luonnossa, kun olit lapsi? Kameleita. Kameleita. Kamelei mautiua fahfaa. Niin, kamelin maidosta sai voimaa. Kamelei mautu hyvää fahvaa. Niin, kamelin maito tekee ilmeisesti vahvaksi. En ole koskaan maistanut. Onko kamelin maito hyvää se? Kamelei mautu hyvää. Puhutaanko talven töllöttäjistä? Mitä näkin on? Sellaisia kasveja, mitkä nousee lumihangesta ylöspäin, mutta se yläosa on näkyvissä. Olen joskus nähnyt niitä. Ne on vähän omituisen näköisiä. En oikein nähnyt. Ne on mitä te törrötteet oikein on? On ne jotain lintuja? Eikö ne ole kasvia? Ne on kasvia, missä yläosa nousee ylös. Mitähän kasviksi ne on? Mulla tulee mieleen sellainen kuin osmankäämi saattaa olla. Olisikohan joku maitohuolos? Mä en ole varma. Katsotaan Googlesta, mitä ne on.
Olli, olit ihan oikeassa, että Osman käämihän kuuluu näihin. Täältä Wikipedia väittää, että ruohonvartisia talvisiementäjiä on Suomessa noin 200. Tällaisia kasveja ovat useat heinäkasvit, kohokkikasvit, ristikukkaiset, ruusukasvit, naamakukkaiskasvit ja mykerokukkaiset kasvit. Yleisiä talven törröttäjiä ovat esimerkiksi ahdelauha, hierakat, nurmilauha, hietakastikka, järviruoko, koiranputki, mesiangervo, osmankäämit, pujo, kultapiisku ja sarjakeltano sekä vesikasveista kaislat ja järviruoko. Tällainenkin uusi sana löytyy, nimittäin lintuharrastajat sanovat alueita, missä kasvaa näitä törröttäjiä, ruderaateiksi tai voidaan puhua joutomaiden rikkaruohokentistä. Mutta veikkaan, että pärjätään tästäkin eteenpäin, vaikka ei tiedettäisikään millaisia alueita on ruderaatit. Ja joskus kukkapenkkeihin valitaan perennoja, jotka ovat mielenkiintoisin näköisiä ympäri vuoden ja törrättävät talvikuukausinakin puutarhan kaunistuksena. Esimerkiksi pionin varret voidaan leikata ja jättää pätkät talven törröttäjiksi paikoilleen. Mä on ihan mukavia kasveja. Oipa tuo hyvä, että noit törröttäjä puheen. Tuli hyvää uutta tietoa. Oletteko te käynyt täällä päin uusilla luontoalueilla? Ehkä jossakin. Oikein, mutta kanta ei puittu, että mä oon käynyt. Ja muutakin jää valkkuun, kanta ei puittu, että mä oon käynyt. Ja... Missä päin se on? Pyttää valkkuun, kanta ei puittu, on käynyt tien. Olispa mielenkiintoinen käydä. Mitäs sieltä löytyy? No katve, itse on pikkot puit, itse on niin vintutorni on. No, olis kuka käynyt täällä Kouvolassa päin näillä luontoalueilla? No, emme ihan varma nyt ole, kun mä koulussa käynyt, mutta kyllä mä lintutornilla olen kyllä käynyt. Olen käynyt. Muistatko minkä nimisissä paikoissa? En nimeä, mutta ainakin Kymijoitannalla, kun on tehty semmoinen luontopolku ja sitten tuolla Niivermäellä. Onkohan se ehkä se itse sen nimi, en sano varmasti. Taitaa se olla. Eli Niivermäki on siellä Veturin lähellä. Tuo Lehtomäessä Kalalammen luontoaluekin muuttu esteettömäksi, että sinne pääsee pyörätuolilla tai lastenvaunuilla. Missä on se? Lähellä Lehtomäkeä. Olen kuullut, mutta en ole käynyt siellä. Suosittelen. Minkälaista metsää siellä Niivermäessä on? Havumetsää. Minkälaisia havupuita? Ainakin kuusia ja mäntyjä. Tiedätkö sinä sellaista kuin lehtikuusi? Tiedän sellaisen. Minkähän takia se on lehtikuusi? Se pudottaa neulasensa toisella tavalla kuin tämä tavallinen kuusi, että se käyttäytyy niin kuin lehtipuut. Mutta on kuitenkin havupuu. No siitä en ole varma, mikä se nimike on. Mutta että siinä ei ole lehtiä, vaan havuja. No, en se varmaan ole neulosia, en tiedä kumpia ne on, et se vaan sanoo väärin. Kyllä se on havupuu. Mikä se Saaksniemen luontoalue sit on? Siellä on aviesmetsää. No mitäs se on? Se on sellaista istutettua metsää, avieskuusi ei ole Suomen luontainen puulaji. On niitä vaivaiskoivoja. Ei kun ne on kuusia. No mikä on vaivaiskoivu? Se on sellainen koivulajike, joka kasvaa tuolla Lapissa ja se ei kasvakaan isoksi, se on pieni pensaan kokoinen. Hyvät kuulijat, käykää lähialueenne luontopaikoissa. Katsenkaa, kuunnelkaa, haisekaa luontoa. Viikkokaa luonnotta. Tässä oli mielenpäällä luontokeskustelu. Kuusan radio mielen päällä. Siinä oli mielen päällä ja seuraavaksi Marianan blogi. Hei, täällä Mariana taas kotikeittiössä, mitä tää syötäisiin. Tänään kokkaillaan uuniseitä. Siihen tarvitaan alaskanseitiä, suolaa, korppujauhoja, juustoraastetta, ruokakelmaa, mausteita, tinjamia ja vahvopippuja suolaa. Ja näette sitten taas keskivaiheena, miten se tämä uunikala kootaan.
sinne. Ettei paha. Nyt se on joku. Ja nyt aletaan tekemään seitipalat. Tämä otetaan. Sen läpi menee tästä. Hyvä. Noin. Ja laitetaan. Ja sit siihen tulee. Ja sitten laitetaan tähän uuniin 200 astetta ja siellä se paistuu 15 minuuttia. Nyt nämä kanat on paistunut nyt 15 minuuttia ja nyt siihen laitetaan vähän tätä tiniamia. Ja sitten tämä tiniamia siihen. Päälleen mausteeksi, noin. Sitten onkohan se ruokakelma tähän sitten. Ja sitten laitetaan se ruokakelma sinne. Tämä juustokerma. Ja laitetaan se tuonne kalan päälle. Siinä. Ja sitten hitusen verran kompuja on ihan vähän päällä. Ja vähän väärinpäin nämä. Ja se juustoaste ensiksi pitää laittaa. Mutta nyt vähän noita. Nyt tulee se ensin se juustoaste. Meni vähän sekaisin tuohon pohjille. Meni pääsi. Se juusto aasti tähän kaapelle. Ja sitten toisen kolpuja. Niin kuin näin. Ja nyt toisen kolpuja on siellä siihen. Meni vähän ohjeet sekaisin. No ei se siinä tule. Hieno kuokutus. Ja nyt laitetaan takaisin. Ja tämmöiseksi saatiin tää kanga. Sitten näette sitten uunituoreena, miten se sitten ruskistuu siellä uunissa. Tässä se on uunituore, uuni se tuu, mutta uuni se ei, uunikanga. Tää on tosi nopea ruoka, mutta terveellinen. Suosittelen kaikkien kananruokien, jos kukin tykkäätte kananruoista. Tai ihan kaikista muista. Kanan muista ja kaikista, mitä te tykkäätte. Suosittelen teille, että jos haluatte kokea uusia ideoita tai uusia ruokaohjeita. Ja tänään nisukeksi tehdään uuniperunoita. Ja sitten sen kanssa on sitten uunikamaa. Ja nyt tässä on katkaisu perunoita ja nyt ne hankaistaan. Tällaiseksi. Ja laita uuni penninne. Minä ikisikään yli kaikista uuni. Pemunoista yli kaiken. Ne on tosi hyviä ja helppoja tehdä. Mutta näissä ainakin tarvitaan aina voimaa jollakin tavalla. Otetaan vähän isompi peitsi. Nyt tää mekkaa vähän paremmin. Eli se on aivan ihana terveen ruoka. Ja sitten jossain vaiheessa tehdään se
Pääsakari paistuskin näiden nisukkiksi. Ja sitten näette sitten, miten niissä uunissa sitten ne paistuu. Ne on tosi helppo tehdä. Pestä perunat ja hankastaa se. Kaikki paistuu pannulla ja nyt laitetaan vähän mausteet ja käytetään nyt tässä ohjeen mukaan ja siihen sitten vielä tarvitaan. Ja sitten laitetaan vähän oliiviöljyä ja vähän tällainen aamukukkaöljyä ja perunan päälle. Ja sitten pannaan suolaa. Sitten laitetaan vähän tiniamia. Noin. Tämä on oikein hyvä mausteita siihen. Katsotaan vielä mitä muut siihen tuli. Käytetään oikeanoa. Ja hiukan tota. No niin, tässä on oikein hyvät mausteet. Uudet perunat. Ja kannattaa se paistoaika, miten nämä uunipemot sitten kypsyvät jo uunissa. Ja nyt laitan ne uuniin. Ja tällaiseksi sai uunipemot. Nyt laitan uuniin. Tänään tehtiin uuniperunoita. Pestiin perunat ja hankastiin perunat. Ja sitten laitettiin vähän öljyä, mausteita, musta pippuja ja sitten oreganoa ja tietysti vähän tinjamia. Niin se tuli oikein hyvät rapskat ja uunipeumunat. Ja myöskin tehtiin isukkeeksi uuniseitä, uunikangaa. Tästä tuli oikein hyvä ja terveellinen ruoka. Suosittelen kaikille. Ja tänään vieraana on Mirksu. Ja tänään valmistamme sitruunaproteiinin kastiketta. Ja siihen tarvitaan parsaa. Ja sitten näitä kanasuikaleita. Ja sitten kermaa. Suolaa. Ruosipulia. Öljyä. Vehnäjauhoa. Joo. Sitten näitä pienen osion sitten, kun tehdään se porojen kastike. Minä kuvaan sinne vielä pienen osion sitten siihen vielä. Ja sitten vielä tää. Ja sitten vähän mausteita. Laitetaan vielä vähän suolaa ja mustapippurin mausteiksi. Vielä siihen lisäksi. Ja sitten näette sitten, mitä ne tästä kaskeesta tulee. No niin, tänään nyt kokkaillaan ja nyt tuolla nyt ruskistuu toi projeni sulle kannattua paistinpannulla. Ja ne nyt ruskistaa oikein kunhan ruskeaksi. Ja tulee oiva projenin kastike. Nyt ne kunnolla ruskistuu ja sitten laitetaan sinne. Sitten sen jälkeen vähän vehnäjauhoa. Ja sitten kun ne on ruskistettu. Ja sitten laitetaan kerma. Ja sitten sinne laitetaan myöskin parsakaalia. Siitä tulee tosi hyvä terveellinen ruoka. Suosittelen kaikkea, jos kukin tykkää kanaruuista. Ja niiden kanssa tarjoillaan sitten riisiohra nisuketta. Tässä on tällainen broilerikastike, me saimme ystävän kanssa. Oikein herkullinen sitruuna broilerikastike. On se oikein erinomaisesti enää päällä ruohosipuli päälle. Ja sitten syödään
ohmamisuken kanssa, riisiohmaseoksen kanssa. Tästä tuli oikein herkullinen ja terveellinen ruoka. Suosittelen kaikille, jos kukin tykkää broilin ruuista. Ja nähdään taas ensi viikonloppuna, kun kokkaillaan jälleen, mitä täällä syötäisiin. Siinä oli tämän viikon perjantain kootus ja hyvää viikonloppuna. Ja juontaja jo Matti Pakman JP. Pystyssä katuja askeleen. On verkka housuni haaroista ratkenneet. Ja parturi kampaamo lissu on hiukseni leikannut taas. Ne seisoo kun järki kohden vastaan tuliaan. Vanhan talon eteen seisahdan. Näin oven suussa viikatten heiluvan. Näin sompeja ne tuijottaa ja raapii ikkunaa. Mua pikkuhiljaa alkaa pelottaa. Zombia minä, diskovaloissa, zombia minä, zombitaloissa, zombia minä, synkässä metsässä. Zombia minä, diskovaloissa, zombia minä, zombitaloissa, zombia minä, synkässä metsässä. Tukka pystyssä katuja astelen. On sompi mua liian kauan jahdanneet. Näin niitä täällä taikassa ruokaa salin nurkassa. On pelko saanut taas kaiken sekaisin. On päivä muuttunut yöksi ja paleltaa. Se aivottoman sompi saa tanssimaan. Alogeenin yössä sompien kanssa juhlitaan. Näin sompia minä jälleen kohdataan. Zombia minä, diskovaloissa, zombia minä, zombitaloissa, zombia minä, synkässä metsässä. Zombia minä, diskovaloissa, zombia minä, zombitaloissa, zombia minä, synkässä metsässä. Noi Pakman imite kiittää ja lauleneule Matti Pakman, Tati Puolatie, Juuto Huutaara, Jaanika Pirttaan ja rumpulta oli Jaanika Pirttaan ja kitarattaa Jari Viljama ja uruitta Arto Porvaria. Porvaria. Ja tästä hyvä loppuhalloveenia.
Loppukello!